Pate, minä ja Jesse ollaan valmiin tekemään ruokaa. Jesse moikkaa, joka jamppaa ruudun silmän puolella. Tänään tehdään soppaa. Kyllä. Eka kertaa, että ei mitään soppaa olla kyllä. Voidaan ottaa myös soppaa. Teet ikinä. Joo, eli halveksuttu kirjolohi. Edullinen, hyvä, mehukas föske. Ja tehdään tämmönen taas vähän, mennään siellä perinteisellä tyyleillä, eli tulkitaan. Tulkitaan? Joo, tehdään tommonen misoliemi, tämmöisestä ihan joka kaupasta löytyvistä näistä misokeittopohjia. Eli soijapapu, fermentoitu soijapaputahna, tiedät varmasti. No joo. Japanilainen, erittäin tuttu tuote. Pari tommoista pussukkaa, yksi per nassu. Esivalmistellaan tässä vähän purjoa, kurkkua, korianteria, herkkusia, niin sinne pannaan lopuksi vähän pakasteherneitä ja sitten tämmöisiä vähän nopeampia, vikkelämpiä nuudeleita ja sitten revitään, murennetaan käsin ihan norilevää sinne vielä. Aloita se siitä. Miten? Hoitele Jesse. Eli mä pilkon täällä sillä aikaa siististi, vihanneksi ei millään. Siitä niin. Nyt ensin otat tosta kato grabin ja rupeat hivuttaa nahkaa siitä grabin. Pois. Indie vai melankolia vai? Kaikki käy. Mä otan tosta eka ton inkivääriprojektin. Vai eli indivääri? Kuoritaan inkivääri. Tästä saattaa aika reippaasti tätä pois, kun tää on tämmönen vähän kyhmyräinen. Ja sit sulla on idea siitä saada siihen paperille leviteltyä sitten sitä lihaa silleen about ehinä palaa tällä väännästä ihan puuroksi vielä tässä vaiheessa, jos vaan kykenet. Mä en tiedä kyllä. Nää kuolleet kalat herättää musta niinku väkivaltaisia ajatuksia. Jaha. Kerrotko lisää? En. Eli Rohkeasti vaan. Mä otan katon. Joo. Se lähti kevyesti työntämällä just välttää sitä leikkaamista. Aika hyvin jäi ruodotkin. No nyt se hajos, ei voi mitään. Mutta eikö se nyt ole palasiksi menossa kuitenkin? Joo, ei se haittaa, jos se ne menee palasiksi. Ne, siis kun ei mene ihan sellaiseksi niin kuin sössömössöksi tässä vaiheessa vielä. Tai inkivääri tuonne kulhoa talteen. Ja sitten siirrytään purjon pariin. Väittäisin, että mulla on annettu niinku vaativin tehtävä tähän mennessä. Mä ajattelin, kun etkä aina valitellut, että pelkkää salaattia aina, niin tosta purjo valkonansa pitkittäin palasiksi. Sitten tuommoista jotain pikkurillilevystä palaa tosta. Tai en mä tiedä vaativin, mutta niinku ruoan onnistumisen kannalta niinku olennainen pala. Niin sanotaan näin, että ainakin toi niinku ruodottomuus on ihan hyvä asia. Ne ei silleen mitään ihan kaikista klippoimpia ylläreitä, kun ne tulee tuolta. No mutta en mä tiedä jääkö sinne. Mistä hitosta mä tiedän jääkö sinne ruotaan? Kyllä sä näet sen sit, kun sä vähän kopeloit sitä. Ja me vielä vähän sitten availlaan sitä koostista tuossa, kun pannaan sen sinne kuulon pohjalle. Koska me ei tarvi heittää missään tapauksessa, kun se on jo kypsäksi savustettu, niin sinne soppaa lilluun, vaan me pannaan kulhon pohjalle kamat ja sitten se ihana liemi siihen päälle. Ja voidaan jättää sitten, kato siitä kala ympäri. Tuonne sitten huomisbrunssille vähän. Et ei sun sit tässä vaiheessa vielä kaikkea tarvii. Ups. Valkosipulikin sinne vielä. Noin. Tää puoli lähtikin paljon helpommin. Ja sitten herkkusia, niin tämmöistä ohutta viipaletta saa olla. Se me pannaan tuonne erilliseen kulhoon. Me eka siinä pannulla kuulotellaan toi purjo, inkivääri, valkosipuli, se on siinä kurkku ja herkkusia, niin me lisätään sinne liemeen sitten ja nuudeli vasta silleen vähän loppuvaiheessa, niitä ei tarvitse mitenkään enää sillä keitellä. Mä en kuule mitään, mitä sä sanot, koska mä joudun keskittyä 100% tähän hommaan. Se on hyvä, se on hyvä merkki. Noin. All right. Tää tosta noin. Jes, vilkuttaa. Hei. Sehän on hyvä. Otetaanko pienet maistiaiset siitä?
Joo, otetaan vaan. Onkin tossa. Repien jo. Tää on kiva, kun tää on ihan tämmöstä kuivaa, niin tää menee tällä. Onko toi nyt siis sitä samaa, mitä on sushi makirullissa? Joo. Näyttää vähän eri väriset, mutta ehkä se on vaan kosteita sit siinä. Joo, usein ja sit kyllä se imee siitä riisistä kalastakin kosteutta. Toi on ollut tossa jossain kuivauskaapissa. Joo. Maistetaan. Joo. Mä en takaa sit ruodattomuutta. Turhaa tätäkin haukutaan. Ai jes, se on hyvä jätkä. Ja hemmetin hyvä. Juicy fruit. Todella. Joo. No niin, sitten. Jätetään Jesse siihen hetkeksi aikaa odottelee. Meillä on tuota comebackia. Käydään tuolla keittiössä laittaa tuo liemi aloille ja tullaan sitten viimeistelemään toi soppa tähän pöytään. Yes. Aloitellaan taas tuolta öljyllä. Sinne tää purjo inkivääri valkoisen sekoitus. Tää tulee mulle kerran kaikki uutin tieto näistä, mitä näistä kulhoissa on. Niin. Mä halusin se sen transsi sinne Jessen parissa. Taas toi öljy on silleen, no, kaikki mitä siellä on, niin oikein kiiltelee tolleen kivasti. Jusi. Resi. Ja nyt se tota, laitan nyt herkempää lämpöä tänään. No niin, saatte jo flavoreita. On hyvä flavori. No älä. No en. Alright. No nyt sitten tarpeeksi. Tutissus siellä, niin mulla oli jäänyt tämmöstä vaarumiin tempsyt tavan noin, niin hyvää me sinne. Tää oli nyt sit se happo tässä, eiks? Joo, no tästä tulee, sitten me voidaan vähän tuolla lopuksi vielä näistä lämmet jäädä tuunaa tuolla sörröötikalla ja ehkä chillillä, jos halutaan vähän pohjoa siihen. You know. You know my name. Siis pannaan vähän tehoa, keitetään tosta alkoholin pois. Mä alkaa hallitellaan niitä. Se on ottaa tuota asialle kerran, niin pari mukillista vettä kohdalla. Tää on mennyt. Kaikki vaan. Sip. Ja toinen mokoma lisää. Mä aina kysyn näitä, koska mulla on traumat vieläkin niistä koekuvauksista ja endiiveistä ja kanasta. Sitten laitetaan nyt ensimmäinen näistä misopussukoista tänne. Nyt on niin proon näköistä ruoan laittaa, ettei mitään järkeä. Joo. Puristetaan muovipussista. Pitää näyttää rehellisesti. Se on miltä se näyttää sitten himassa, kun jengi tekee. Okei, sit ei ihan noin kireellä. Tää vähän lämpöä pois, hallitellaan. Mä laitan toisen näistä. Kyllä nää on suunniteltu varmaan tolleen niinku yksi per nassukka. Ja ei edes MSG:tä. Mikä se nyt onkaan siis? Jees. Hyvä. Tai jees. Kyllä erittäin jees. Kyllä uskon. Tota. Tämmönen. Löytyi tuolta. Mulla oli se tuolle valmiina. Sano nyt vielä, mitä se on. Kikkoman vähäsuolainen soija. 7% normia muistaakseni 14. Okay. Pystyy laittaa enemmän flavoriksi, ilman että tulee liian suolasta. Nyt meillä on siis soijaa vaan niin aika monessa. Eri formaatissa. No niin, pannaan tässä vaiheessa noin nuudelit sinne. Liemmän hyvän makunen. Vähän tehoi pois. Mä tarvin mennä enää niin vikkelää. Nää on tämmösiä. Ai, ai, ai. Niskat myrkät. Instantimpaa malliin nää tulee aika noksaa. Vaarallista tää kokko. Varsinkin kun mä oon kokannut tässä nyt tässä ihan sikana. Kyllä. Tässä keittiöosuudessa. Siitä odotellaan, tai sitten meidän uudelleet on niinku jo about ihan valmiit. Niin heitetään vasta sitten toi kurkku. Lepä. Joo, herkkusieni seostaa, niin niitä tarvii enää mitenkään se ollaan kypsennellä. Nyt alkaa näyttää siltä, että nuudellit alkaa olemaan
Tuo kannattaa silti, että nuudelit on pehmeitä. Ja ne kumminkin tossa vielä jatko pehmenee. Eli herkkuisen ne kurkkus. Schlevä. Vitsi, noi herneet mä kaadan kyllä tonne noin, että ei näytä siltä, että mä vaan puhaltelen Gigglesenei, hei. Sano vaan, mä oon valmiina. Tästä tulee nyt! Myöhästyin ja yksi jäi. Nyt tää rupes haisee misolta yllättäen. Se on toi levä. Mm. On niinku instant. Sen karma. Huomaat se vaan, mä koko ajan teen tässä jotain. Huomaat. Ja sit jätetään me tälle oikeesti niinku... Laitan jos sipulit kanssa. Jotain fine. Eikö purjat sun? Fileitä niinku tähän hommaan, niin... Et, niinku tässä on purjus liemi. Tässä nyt tää liemi aika... Niinku pienessä. Joko pienessä roolissa on niin tuo liemi. Niin. Niin, niin silleen keitos on mun mielestä ehkä joku pointti, että siinä on niinku oikeesti jotain, mitä sä niinku syöt. Eikä silleen, että sulla on joku jättiläismainen kolpakko jotain lientä. Ja sit siellä on joku kolme Pariisin perunaa ja sit näin joku... Leivän pala. Niin, ja sit ne superylityksät, jotku lohiriäpäleet siellä liian sitä palkoa sit kelloa sit innolla. Pippuriohjelmissa vastustetaan sosekeittoja siis yhteisen ääneen. Okei. Okay. Sitten nyt tulee tää ehkä kaikista dramaattisin hetki. Okei. Nuudelit. Mä pidän kiinni. Sika pitkii. Hei, tää on taas se, että pelkää kuolemaa. Tästä keskusteltiin jo yhdessä jaksossa. Et nyt joku japanilainen sensei tulee jostain. Eikö se on, että se on niinku pitkän iän niinku tällainen symboli. Pitkät nuudelit vai? Joo. Ai jaa. Katsotaan, voi olla, ettei tuu enää yhtään jaksoa valkopipuri. Sitten. Voi olla muitakin syitä kuin se, että siinä meni noin pakaste herneet tosiaan oli vielä vähän kommessa, niin ei enää tarvitse silleen keitä, mutta katsotaan, että tuossa tulee ainakin tuommoisen höyryvän kuumaksi. Lähtisit sanoa, että on höyry. Lähtisin. No sit se jopa kiehuu. Pois. Sitten annetaan se vähän aikaa siellä olla. Mennään pöytään viimeistelään meidän noin roippeet ja syödään. Takas pöydässä vihreät paidat, vihreät ainekset, vihreät kyllä kaljot. Pöräytäpä vähän sitä miso. Nyt on kohdillaan. Elikkä, sulla on se lohi siellä, niin veistele siitä semmoista taas about peukun kokoisia, semmosia niinku tollasia paloja. Tuonne meidän kuulhon pohjalle vaan. Nibulationeet. Niin. Mä vedän tosta vaikka ton kurkun ihan tollain puoliksi ja otan tämmöset viimeistelypaloja täältä vielä. Nyt en sit todellakaan voi taata, etteikö tässä olisi nyt ruotoja mukana. Haittaa. On silleen melko varma, mut ei niinku takuuta ei voi antaa. Ei sun tarvi olla siitä niin puolessa. Mä otan tosta yhden tommosen purjon vihreän lehden vielä ja tänään tosta vaikka saksilla tommosta. Mitä mä nyt semmosen pari millin palaa? Sit mä painoin purjot kato sinne vielä kans pohjalle sekaan tommoset vihreät niinku raakaan kypsentämätön osaa. Oho. Mitäs kamaa se on semmonen lohikuutio mitä näkee välillä? Onko se jotain puristetta? Ke? Ei sä et edes tiedä. Siis ei, nyt kerro. Siis joskus on safkoissa on sellaista niinku lohi niinku kuutiota. No se on varmaan kuutioituu lohta. Häh? Sä et pystyt kuutioimaan niinku raakaa lohta. No okei. Okay. Siis jos sulla on raaka lohipala. Hmm. Sit sulla on veitsi. Ja sit sä kuutioit sen. Sit sä laitat sen kuution sinne ruokaa. Hmm. Tarkoitat sä näin? No joo, mut sä, sit kun sä näkisit sen, niin sä tietäisit mistä on kysymys. Niin. Ja ehkä käy kyllä sen verran kuumottavia missä kaikissa ravinteleissa. Miten siellä voi tutustua kyllä ihan mielettömiin johonkin juttuihin. Tai siihen varmasti voi olla joku tommonen puriste. Eikö se ole, onko se tsurimi vai mikä se on se? Semmonen joku turskapuriste, joka on niin jotain ravunmakusta. Surimi? Niin. Onko se turskaa? No jotain turskaa tai kolia. Kaikki sanoo, että se on rapua. Turskaa tai kolia, mutta sitten siinä on jotain kuivattua jotain rappupulveria tai jotain rapuaromia. Tämä on mun käsitys. Siis kaikki mulla on sanottu, että surimi on rapu. Mun mielestä se on nimenomaan jotain kalaprässiä tai massaa. Ai että mä elvistelen huomenna susilla jollekin. No, ja sit jätkäkin ihan törkeä datanörtti, niin olisi paljon vaikea vetää kuin Wikipedia.
surimi puikko. Törkeä datanörtti. Mitä muit niitä on? Niin, ei olemassa mitään välimallia. Semi. Laita nyt vähän enemmän tätä. Joo. Tätä meinaa riittää. Sieltä tuli kato ruoto. Niin, jätkä vetää katsotaan loppuun asti. Tos palasen ei varmasti ole. Mistä sä tiedät? Näyttää se. Arvaat. Lopen nyt keittiö ähtyy. Okei. Okay. No ei. Vitsi. Siirrän Jessen perskat tänne. Tosiaan mä unohdin tuossa mainita, että mulla on tästä korianteri. Koriantero. Ja sitten vielä tuota kurkkua ihan tuolla viimeistelle varten. Ja sitten tuota, sulla oli semmoinen sherrytekka tryffeli chili. Pyhä kolminaisuus. Yes. Mä jätän tänne viimeistelyksi ihan pieni hapo. Mä maistan ton just äsken ja se kestää vielä pienen äsidi. Noin. Ja niitä voisi mun mielestä laittaa sinne pohjalle, että ne sitten vähän liukenee. Sit niitä tänne? Joo, pikku tryffeliä eli tipat, se on nyt meidän niinku tonne private lämpö nyt tästä eripäin, niinku joka paikkaa vähän tartufoa. Kuulosti jotenkin aika törkeältä. Meidän pikku private lämpö joka paikkaan tartufoa. Mä en tiedä niinku. Keskuskastiket menee aina. Perusmaku. Keskusmaku. Pip! Oliko se liikaa? Ei, just hyvä. Toi sopii niinku kaikkeen mun mielestä, missä on vähän semmoista niinku, syötäviä aineita. Niin, tämmöiset kaikki fermentoidut ja tällaiset sienet. En mä nyt ihan varsin tiedä, mihin toi ei silleen sopisi. Hampurilaiseen. Sopii. No. Porilaiseen. Sopii. No. Lihapiirakkaan. Sopii. Mun mielestä tää on siinä kai ihan jo valmiiks muutenkin. Ai tryffeliöljy lihapiirakassa. No on siinä semmonen umami, että jotain siellä on. Ai jumma, kekkuli, kato ku tää on hyvä. Tää aika vähän keitolta näyttää mun mielestä. Joo, mut kato. Täältä tulee sitten. Näin, kato, tää muuttaa sen niin. Tää muuttaa sen nyt keitoksi. Törkeät korsut siihen päälle. Vähän porkania, ei kun siis kurkku. Kato ufo. Kurkku viimeistelyt vielä. Ja pienet keskukset vielä siihen päälle. No niin, nyt kun on otettu soppaa, niin maistetaan soppaa. Joka just muuttui keitoksi itse asiassa. Korjaantarin lisäämisen jälkeen. Sekoitaanko me tätä nyt vai? Ei kun nyt mun mielestä niin kun tästä alkaa syömään, sä tuot pohjalta sitä lohta ja sitten pikkuhiljaa alkaa sekoittua siinä syödessä, niin makukin vähän muuttuu. Aika niin kuin se vähän mä sanoisin, että teillä on tekemistä sen susipaikkojen misokeiton. No joo, ei tää nyt ollut misokeitto. Me nyt käytettiin misoa siinä niin kuin liemessä niin kuin tehdäksemme jotain törkeämmällä upeampaa. Tää savulla on oikeesti niin kuin siis keitos on kyllä ihan niin kuin kärki. No, nyt on tosi hyvä. Kyllä meikä aikoo vetää tämän Masterchef-finaalista tämän ruoan. Makuja. On niinku aika laidasta laitaa, että tosiaan. Minä nyt ehkä ymmärtää sen hapon, että liemessä on vähän happoa, kun on paljon tämmöistä vähän niinku just no sieniä. Ja, mitä se on raskaat makuja, mutta tämmöisiä täyteläisiä makuja, että on rasvainen lohi ja sitten aina tommosia tai jauhotuotteita, siis viljatuotetta, niin no happo kivasti tuossa liemessä. Kyllä. Mikäs se nyt on sitten se itämainen, onko se Tom Yum keitto? Se on semmoinen hapokas liemi, mä aina dikkaillu siitä. Niin, aivan. No, mutta siis eikö tämä voisi periaatteessa siis tehdä myös semmoiseen tomian pohjaan? Sitten se olisi, en tiedä, olisiko se lohi sit niinku ehkä vähän paitsi, jos siellä. Niin se on aika tyli, tai sillä tämä on aika hentoliemi. Oli miten oli, ihan törkeän hyvä. On, ja siis niinku, en mä tiedä, näkyykö tämä niinku nesteen määrä, miten sinne niinku kameroihin, mutta ei tämä niinku, silleen sopaksi voisi sanoa, niinku, tai keitoksi. Tämä on tämmöinen niinku nesteellä kostutettu pata tavallaan. En mä tiedä. Mun mielestä tällaisia keitot usein on, kun jossain muualla syö, kun niin kuin jossain ruokalassa. Siis, niin kuin, en mä tiedä, mikä se, että ollaanko me totuttu siihen, että keitossa on vähän törkeä vähän kamaa liemessä, kun et jotain kamaa ja sitten siellä on liemi. Se on joku katovuosien hässäkkä, tiedätkö, että mitä enemmän nestettä, sitä vähemmän raaka-aineita. Ja sillä lailla. Mutta kyllä tämmöinen keitto menee kyllä ihan hyvin. Vähän törkeämmin. Tämmöisen kylmänä joulusena aamuna. Kyllä. Joo, sayonara, sanoi japanilainen.
toi keitto on.